Terve! Olen asettanut ensi vaalikaudelle tavoitteeksi uusien yrityksien luomisen Seinäjoelle. Seinäjoen ammattikorkeakoulu ja yliopistokeskus tuottaa alueelle hyvää osaamista. Meidän haasteena on vaan se, että nämä osaajat lähtee pois alueelta. Ja tähän me tarvitaan muutosta. No, lähtökohtaisesti yrityksen perustaminen on haastava projekti. Tarvitaan osaamista, tarvitaan kokemusta, tarvitaan riskienhallintaa ja tarvitaan pitkäjänteistä työtä sen tuotteen kehittämiseksi. Ja tähän haasteeseen mä ajattelin vastata niin, että me rakennettaisiin Seinäjoelle tämmöinen valmennusohjelma, joka ottaa opiskelijat haltuun jo alusta alkaen, kun opinnot alkaa. Ne ottaa heti tekemään työtä sen oman yrityksen eteen. Rakennetaan pieniä tiimejä ja valmennetaan niitä vähän niin kuin jalkapallojoukkueita kohti maalia. Ja tämän tavoitteen eteen meidän tarvitsisi tehdä laajempaa yhteistyötä, jotta me voidaan onnistua. Seinäjoen alueen kysyntä ei välttämättä, Etelä-Pohjanmaan alueen kysyntä ei välttämättä riitä kovin monien erilaisten toimialojen ja yritysten elättämiseen. Ja sen takia meidän pitäisi keskittää meidän hankintoja enemmän kuin me tällä hetkellä tehdään. Sitä kautta me voitaisiin saada rakennettua tänne uusia yrityksiä, jotka vois lähteä sitten myymään sitä osaamistaan ulospäin. Seinäjoen kaupunki voi esimerkiksi keskittää julkisia hankintoja alle hankintarajoja olevia niin näille pienille alkaville yrityksille, joilla saadaan vähän tästä pohjavirettä ja tuotekehityksen pohjaa rakennettu näille yhtiöille. Tämä kaikki vaatii tahtoa, kokemusta ja osaamista. Muista äänestää.